Heipä hei. Hyvää myöhäistä ajankohtaa. Minun nimi on Ave. Minulla on ihanat refleksit. Pelinimi on Jacket Alliance 3 ja tänään me mennään Jacket Alliance 3 läpi. Eipä siinä sen kummempaa. 3. päivän Jacket Alliance ja joku on tykännyt, joku on vihannut. Ei se haittaa. Aina joku on vihannessa. Seuraavaksi Emerald Coast. Otanpas meidän kartta. Sat View. H12 on näköjään tommonen, missä on vihulaisia. I3. En tiedä, sillä ei olekaan vihulaisia. Oliko meillä tässä lukke Intel Acquire. Sitten mitäs muuta me voidaan tässä, kun me ollaan tässä ruutussa, niin ei kyllä vielä meille opettanut mitään näitä hommia, mutta voidaan tehdä näitä. Käyttää aikaa liikkumisen lisäksi, niin tässä kartalla myös näihin operaatioihin. Täällä voi just kouluttailla näitä ympäröiviä ruutuja ja reenata skillejä. Niin eipäin, mutta myöhän sitä lähdetään painamaan. Täällä on kerta Killer Beast ja 6, niin sehän nähdään kohta tätä monta kertaa. Mutta kannattaisiko meillä ensin käy kuitenkin täällä, joka on teoriassa rauhallisempi. Sieltähän voi löytyä varusta. Me edellisessä jaksossa löydettiin vähän. No, niin. Hieno havainto, Herman. Jaha. Sehän on minä kenttä. Onneksi on parru mukana se. Herman. Täällä on hommat. Maraudrit ja Herman. Oo Herman. Hieno tilanne, Herman. Pitäisköhän meillä sitten nuo ei kyllä vaikuta kovin ystävällisiltä nuo tyypit. Pystyyköhän niitä komentoita? Mittava, pitikö meillä vain sniikkiä. Niin täynnä kysymyksiä vai, ja jaksoa vasta. Pyrinyt 7 sekuntia. Tutkitaanhan ensin, löytyykö täältä mitään jännittäviä asioita. Esimerkiksi vain. Always use protective gloves when looting. Se posti. Eihän mä nyt semmoista. Vasillekin voisi antaa tämmöisen, sillä on kuitenkin aika väkevä heikkäsi, sanoisin. Katohan, se voi pitää utsia ja rannattia samaan aikaan, vaikka puukkoja utsia ei voi. Näin sehän punssilla jostain syystä muuten ne revuusina. Sitten tähän ne tuonne. Vasillan kerta sitä heittokättä olemassa, vaikka se mikä räjähäekspertti on, niin ehkä sitten aattossa. Tällä on omat pommensa sitten. Jostain syystä tällä ei kyllä ole mitään muuta. Miten me splittaa tuosta? Asiakkaallisen varmasti. Reppuhun. Sitten on kaikki muuta yleisen käyttöön. Mahtavaa homma ja mahtavaa muuta. Wisdom Herbs. Smoke weed every day. No. Heading out. Rolling down the street, smoking indo. Sipping on gin and juice. Taisteluhan on ekas tullut, se on aika selvä. Let's get moving. Onko meillä niinku joku mahdollisuus esimerkiksi sijoittautua ensin? Katsotaan. Sparru menis. What's on your mind? Fox on sivustossa. Monica Sundegaard here. That's right, I said it. Ei jollakin ole kivää, mitä heittämään. Eikö ne ole niissä niin? Noin. Ja parru. Parru ja bunch. Täällä on puukkoa ja
sitä varalta, kun ne pistoolit. Mutta näyttää ihan hyvältä. Näyttää hyvältä. Now that looks like something we could use. Ready. Mistä jos ajattelet, että nämä olisi vaikka täällä sivustossa? We're moving. Nämä olisi tällä puolella. What next? Jos joku hässäkkä syntyisikin. What? Sure. Yeah, man, you dance like a pregnant water. Yeah, man. Get those knees up. But I don't understand. I told you what you wanted to know. Yes, you ratted out your friend. Well done. Now I want you to dance in a minefield. If you survive, you get paid. Keep your money. Just let me go. Oh, sweet Jesus. I think I stepped on one. Noni. Perhaps it is not my place to say, but I really think you are being very mean to that man. Who are you? No, don't tell me. I don't care. First we kill you, then this rat here. No niin, sehän eskalatunut viisti. Help, I'm flanked, huusi aika. No niin. Just olin sanomassa, toivottavasti ne ei se kauheena ilmisiä laukut. No ei ne onneksi monta. How can I assist? Porre voi kyllä heti aloittaa päälle, jos se vaan... Kyllä. Nyt aika hyvältä. Olisiko se jopa noin paikka? Very low missing chance. It looks like victory will come to us. Yksi ysä tie. I'm just gonna say it. I really think that was completely hot. Laivar. Hieman kostu, kun räjätettiin mies kappaleeksi. Tai ihminen ylipäätään. Monika Sandegard here. Monika Sandegard sen sijaan. Mitä tää? Pin down. Target the small. Aivan, eli tää on tämmönen sniperi. Sit sillä on myös distracting shot. Poistaa viholliselta overwatchit. Sen semmoista. Bandage on näköjään tuolle. Hyvä, hyvä. Don't tease me. Boxilla oli tää. Niin joo. Opens combat enemies becomes surprised. Looks like a trap nearby. Mä voisin kyllä tehdä niinku run and gun. Mutta mihin? Yltäisköhän se tuo? 7-8 AP. Miksihän tuo, niin tuo suoja näyttää, että se on tuommoinen punainen? Kaikki näyttää, että ne on. En tiedä. No. Yksi miina purehtus. No. Hyviä laukauksia, hyviä laukauksia. Sitten kyykkäät siihen. Noin. Se oli ihan hyvin käytetty korkuja. What do you want? Hello there. Olisiko näillä muilla mitään tämmöisiä aluepakotteisia asioita kauheasti? Don't tease me. Foxi tieten osaa ampua useampaa kerralla. How can I assist? Varulla ei oikein ole semmoista niinku tilaisuutta tässä. Take cover. Foxi vois pistää tuohon taustalle overwatchiin toki. Tai sitten sen saisi tänne. Ehkä nää kivetkin riittää, se menee matalassa. Sillä on free moveja tässä alussa, koska se on joku scout tai jotain, se on tarpeeksi ketterää. Sillä oli varmaan joku semmoinen skill. Onko se mennä? Joo, se voi mennä crouchingin free move. Sitten tuli näkee ne. Almost dead, severely wounded.
Got a clear shot here. 11 pistettä. Se olisi niin kuin 6 ja 5. I could do this blindfolded and tied up. Ja silti kuuluu. Well, I suppose sometimes she can be good for more than just distracting creeps. Kissa tästä. Team morale has changed. Okay. Täällä näkyy. Positive effect chance 12. Moraali boosti. Sitä mä kaivan. What do you want? I want some morale. Vittu, tää kiveri kyllä vie paljon action. No, ei se haita. Tykkä. Pay close attention to my form. Anteeksi, mitä? Just a kid, ei mene. Haluaisin... Steady does it. Haluaisin tälle vähän. Osaa sitä yhdettömän mennä vielä maa. Hyvin tehokasta. Vähän parempi kuin pistoon. Kyllä saa rukkaa kuin pitkään ja silti ei nosta. Laivuajassa on puhuttu kyllä aika sinne aukialla. Sillä olisi myös free movea jonkun verran. Ottaen huomiota täältä suunnasta tulee sitä aina hyökkäyksiä. Nyt tuo otaksi, jos se olisi mennyt makkaan. Miettikö se... This is so exciting. Yrittävä ammu. Hyvä. Sitten vaan maihin siitä. Kyllä se herra haluaa. Herra haluaa. Forward! For the legion! Yksi on sen verran avoimella tänään. Pikku pinta nuori. Ei paha. Easy. Armor piercing on tämä kivääri, niin ei paljon auta nousua. Vesti. Uninjured. Voisiko sota ampua myös kätteen, niin se saa jättää tomaakia tai päähän tai enemmän. Tää oli aivan hyvä vaihtoehto. Mites Foxu? Pidätkö omat puolet vai? Mikähän asti se free move? Just like watching me walk. Sure. This won't hurt a bit. Well, it won't hurt me anyway. Mä kättästä nyt se on epäakkura. Otanpa päähän lopuun. Ei niin hyvin kuin. How can I assist? Miten se parry sun kalasen? Good position to shoot. Ja se on tolleen isolti piilossa. Mä en edes ampuu päähän. Uskomatonta. Foxihan tossa niinku pääsi paljon. Ja joo, ymmärrän mielikuvaa, mutta... I think I can do this. Rangea on kyllä sen verran paljon ystävän rakas, että enpä tiedä siitä. 4 AP:tä olisi sillä niinku yksi laukaus. Joten... Mobiilisotin jos tekis. Ja sit ei tarvis jäädä kuin 4. Se on just
mutta jaa. Truly think I cannot be fully blamed for that. Se ei oikein hyvin osunut siihen, mutta... Nyt se voi vielä ampua sitä ihan tälleen. This is no problem. Pakko varmaan yrittää siihen päähän kuitenkin. Sillä on panssari. Hyvä. Napsteri. My bullets are not many. Napsteri hoitti. We move with certainty. Okei, sitten tuota... Foxihan se oli tuota... Tällainen leku, niin se pakattu itse vihti. Hello. Is it me you're looking? Nyt hyvä taistelu. Ei ollut huono. I will do. Voisin laittaa ton parryn tuonne niinkö... I have located explosive device. Perhaps I dismantle. Just tämän takia, olen sanomassa. Oletteko täällä saattaa mennä pommi? Yes. En tiedä millä se niinkö... Understood. Caution. No. Millä se saisi käveillä, se varmaan pitäisi niinkö käskeä hiipää. I should try to disarm this thing, or at least avoid it. Barry Unger. Barry Unger. I will go presently. Mutta tieli keskellä. Moving toward destination. Tieli keskellä sitä reikää, missä se asuu. Hyvä. We have agreement. En tiedä mitä käy, jos se feilaa. Ei mietitä semmosia. With certainty. Semmoisia nyt ollaan. Moving as of this moment. Onkohan täällä ääni? I am in movement. Joo. Vähän laajemmalta löytyy. Täällä näyttää, että se on räjähtänyt. Tämä se on, kuulkaa kontsi. Mutta tämmöisellä pelilläkin on paikka. Tää on niinku... Just Shokilla on niin värikkäät reissut ja jutut. Välillä on ihan vaan täällä kiva kun on papukaijoja ja purkaa miinaa. Tää on niinku melkein Stardew Valley täällä. Stardew Valleyssa pitäis vaan olla enemmän miinaa. I have found a thing. A thing? Oliko tällaista joku mekaniik? Niin, täällä on niinku dexterity. Eiku mekaniik on 46, eli täällä on vaan niinku tuo explosive. Se on huono mekaniik. Onkohan meillä joku, joka osaa mekaanisoida? Livewire tietenkin, niin kuin se on hakkeri, niin... Se hoittaa tekniikan ja mekaniikan. Yes. Hydrauliikan. On oma poteitiikka. Mauri sekä Riika. Huh. I will do. Miksi tuossa lipun kohdalla nyt sitten ei ole mennyt? I'm sure I heard something click. Watch out! Thank you. You saved my life. You have the hands of a surgeon. Joo. Mistä tiesit? Mä jätin ne kyllä tuonne venneeltä. Ne muistuttaa minua siitä, että mikä myös olisi voinut tulla, jos olisin kasvanut Amerikassa. As of this moment. Moving toward destination. Mutta hyvä tämäkin. We have agreement. Koska palkkasoturi kuitenkin... I am in movement. Minut oli palkattu hoitelemaan se... Hello. ...kätilö, niin... How can I assist? Minähän hoitelen. With ja certainty. Nyt minun sen keijät muistu. Sekin jo kirjoittaa. Noni. Täältä kyllä expaa robiissa ja löriissa. Puhuttelee silti emme sitä kieltä. Varmaan se sitten jotain... Jotain niinku... kokemuspisteitä.
Eli Expos. Siinäkin. Hyvä nyt ihan riittää. Olisikohan enin? Yes. Loput löytyy varmaan sitten ihan porukalla juoksemaan. I will do. Tänne suuntaan saattaa. Joo. Ei laatikoita ilman miinitoita. Oh. MP40. Se on niinku kans 9 miljoonaa. Decrease bonus from aiming. Miten se eroaa niinku tästä kutsusta? Less noisy. Verrattuna tämän burst auto. Tällä ei pysty. Ja tähän on modifikaatiot vaikka mitä. Eli tämä on vaan niinku huonompi konepiste. Voihan mä se olla. Livewire. Buksukossa on sitä paremmin. En tiiä. Livewirella kyllä niin hitaa on annettava pieni tuon reppu. Toisaalta sehän voi just ottaa sen tuonne. Pasille. Kypä. Foxi on aina. Silloin kun ei ole luotoliivi. Miksi se on aina se? Ei sekään voi kaikkea saa kerralla. Lavar. Oli kans joku sneaker. Punssi. Tämä punssille. Pasihan se kyllä etunenässä. Pasikin on ottanut itse asiassa damaa, ja sehän on sitten ansainnut. First blood. Sitten sen näkö voi parantaa wounded. Ei ole tästä suoraan. Foksu. Pistäkö Pasille vähän teippiä käsivarretta, kun se on niin kovin kivussa. Hello there. Mä en varmaan vaikka tuossa. I don't know who you are, but I owe you my life. Nimi on Pasi Posler, ja paina se mieleen. Ja paina sit sun sisko. I'll never hear the end of it. What's this all about? The goddamn Legion! No. Came into the village, taking what they please. But then that idiot Tine shot at them. They started beating people up and asking questions, so... I told them who did it. I thought they would just slap him around. How could I know they'd shoot him? Then they brought me here, and I thought I was a goner. But now I have a boner. Tell us. I wish I could stay and chat, but I really should be getting back to Martha, my wife. Let's keep this thing about Tine between us, eh? Everyone in town get the wrong idea. I completely know what you mean. See, I know you don't work for free, but I'll reward you when I'm back at my shop. I'll give you everything I've got. Okay. Thank you. You've saved my life. Asia ei ole niin kujelemainen kuin Soki on, niin kuin saatte vielä huomata. Ei aina. Livewire here. Order accepted. No niin. Olisikohan ne sitten enimmät miinat puret ja näin. No se on drop items. Saahanpa panssillekin jotain. Joku saa housut se vailla vaikka. This equipment is in bad state. It will break soon. Elää nyt mussuta, mä olen sitä liveä. I really feel like this is something that belongs in a flea market and not to sound too judgmental, but I am allergic to flea market. Joo, ei tullut katsotaan. Kummanko kellekin? Uskomatonta porukka. Minä mieluummin tuun ammutuksen jalakaan, kun pidän noita rikkinäisiä housuja. No, niin se varmasti tutkii. Voi paljastaa. Tämänpä ensin katsotaan, että alakuttaisi meidän. Yes. Important lesson. Do not play in minefield. Pistetäänpä muista.
Attention, minutes. No, täälläkin ihan vaikka ihan mitään. Sillä on kypäriä. Limeillä ei oo mitään. Napsteri. Se saa sen tuon kantaakseen ihan vaan sen takia, että... Elikkä mulle eni hyvin maho. Arvoa lähtää. Joo, se on nyt, kattokaa, käyttänyt ne sen erikoispommit tältä erää, niin... Oliko siinä, että se kerran vuorokaudessa hiero uuden kanssa? Pääsee vähän kaksi. Niinku viikossa. How can I assist? We're moving. No se ei ole hirveän paljon, mutta ne on toisaalta aika övereitä, niin kuin äsken näkyy, niin neljää vihollista yhteen. We're moving. Ajatellaanko jos imperiumissa olisi tommoseen. Understood. Mä vähän huolettaa, että kaikki miinat ei vielä ollut tässä. We will do. We got this. Täällä kuitenkin oli, että elämä. Onko tämä se, joka sen on miinottu sen paikan? With certainty. Mr. Bombastic. Moving as of this moment. It worked. See? Mitä täällä tapahtuu? Oh, hi. Sanotaan näin, että niin huolimaton nainen. Boom toys. I just thought of blew up the last batch, but I can make some more. Okay. Oh, don't worry about me. Explosions are common around here. I put a blast shield under the workbench and I've gotten really good at vaulting over it. All right, you sell explosives. Yeah, but I'm low on supplies. Bring me power. Okay, eli sille tuohon osia. Mistä me löytää osia? Have you tried the rust? The rust? That bunker is full of useful stuff. Just... There may be some Legion boys around, but they're not that bad when you get to know them. No niin, saatiin intelia vähän. 25 Megasum Explosives. I confess, I am curious. 4 Stick Grenade, 2 Flashbangia. 1 The Red Wire. Talk fast, I just set the timer. President Du? Explosives. Well, it started as a hobby. There's a bunch of old war stuff all along the coast, landmines, artillery shells. That's what they call me. Well, at least those Legion boys respect my work. Honestly, and I do not mean to judge, I think you should consider. But. They are nice. They lie to you, girl. Just like all men do. However, they don't allow me to go near their fort, which is full of wonderful stuff. You bet! Pinky promise! Earning us, saatiin loyalty ja expa, saatiin explosive chicken. Ansiosta. Hyvä, se on tämmösen roolipelielementti. Mut hei, nyt ei tuota kuunnella all men are pigsia. Ave boom! Eikä varsinkaan, että Black Eyed Peas. Savaged. Like a savage. Da-di-dum-dum-da-di-dip-doop. Savage. Livewire on varmaan parempi siinä, se on tämmönen tekninen mekaani. Lopulta niissä on jotkut pommit viriteltä näin. Toinen reikko. Peacemaker needs repair. Presently in a Asi on wounded. No. So, let's get moving. We have agreement. Bouncer. Onko me tästä suoraan käskeimistä liikkeelle? H3, kun sä sanoit, että missä oli sitä thrust. Joo, siellä oli joku vanha hunkkeri. No, mun mielestä pidetään tämä tässä.
Me jatketaan huomenna Hunkerin bunkerin tai Ernien parissa, jompikumpi jompi. Mutta kiitos kun katsoit tänne. Tää on tämmönen napakka hyvä jakso, sopii vaikka koko ajan. Mahtuu pienenkin välillä. Jos ei, niin ei muuta kuin pistäkää tummelia. Pistäkää myös kommentti, pistäkää peukaa. Mutta ensin tummelia päivä. Eli pistätte sitä mihin. Ja mitä tässä nyt voi luvata? Kai me huomenna nähdään. Minä ainakin näen jotain kauniita unta.